Lasten tanssimatka on 2-6-vuotiaille lapsille ja heidän vanhemmilleen suunnattu tanssi- ja liikuntaseikkailu, joka vie mielikuvitusmatkalle eri maihin oppimaan paikallisia tansseja. Tanssimatka yhdistää oikeita tanssiliikkeitä ja tarinan kerrontaa. Tarinassa lapset löytävät taikamaton, joka kuljettaa heidät matkalle maailman ympäri. Matkalla opitaan tanssin lisäksi monenlaisia asioita eri maiden kulttuureista ja luonnosta ja tehdään niistä esittävää tanssia. Ensimmäinen etappi on Afrikka, jossa lapset pääsevät tutustumaan paikallisen kylän elämään. He pääsevät kokeilemaan erilaisia askareita aina kalastuksesta ruoan laittoon. Tanssiliikunta kehittää lasten motoriikkaa, rytmitajua, keskittymiskykyä ja mielikuvitusta. Tanssimatka sopii erinomaisesti ensimmäiseksi tutustumiseksi tanssin maailmaan, sillä se opettaa laaja-alaisesti monenlaisia tansseja ja rytmejä. Esimerkiksi Afrikassa tutustutaan afrikkalaiseen perinnetanssiin ja Espanjassa puolestaan flamencoon. Intian sijoittuvassa osiossa opetellaan Bollywood-tanssiliikkeitä ja vieraillaan intialaisella torilla, jolla liikkuu monenmoista eksoottista eläintä. Irlannissa lapset pääsevät osallistumaan kyläjuhlaan, jossa tanssitaan paikallisia perinnetansseja. Yhdysvalloissa tanssitaan countrytanssia ja ratsastetaan villisti rodeossa. Matkan viimeinen pysäkki on Karibialla, jossa lapset pääsevät mukaan karnevaalikulkueeseen. Tanssimatka-konseptin kehittämisessä mukana olleet perheet, joista osan näet tässäkin videossa, antavat tanssimatkalle täydet pisteet lapsilähtöisyydestä, liikunnallisuudesta ja koko perheelle sopivasta aktiviteetista. Liity siis seuraamme ja tule mukaan seikkailuun! Lasten tanssimatka on saatavilla Danstonein verkkokaupasta, kuten myös kaikki aikuisille suunnatut ohjelmamme. Tutustu koko tarjontaan osoitteessa www.danstone.fi.